päivää näet unis. Suomessa on liian kylmää, pakkanen sua puhuri. Vaik vein sut sinne kerran, vien sut sinne uusiks. Bebena bebe, bebena bebe. Oot kyllästynyt Suomeen, lähetään jo menee. Bebena bebe, bebena bebe. Suomessa on liian kylmää, lähetään jo menee. Jestas, haluat kiertää ympäri maailman, baby, halu käydä ihan joka mestas. Ei oo massistakin, sun frienditkin kutsuu mun lifeen leffaksi. Vie sut lämpimään, etkä taakastuu. Kaikki sun laukut on pakattuu. Stringit ja rasvat ja muut. Otetaan business class, Finnairin kyydis, lennetään tyyliin. Ei saada pilviä, kyynelet pyyhii, meil menee hyvin. Auringon alla nostetaan malja, tilataan mohitot, ei mitä kaljaa. Rantatuolil, perse palja, tänä